Tervehdys, rakas katsoja. Tänään mulla taustalla tulppaaneja. Uncharted 4:n multiplayerin beta on käynnissä tänä viikonloppuna. Alkoi eilen illalla, eilen perjantaina 7:00. Jatkuu tuonne ihan maanantai-aamuun asti, muistaakseni. Hieman olen ehtinyt siihen tutustua ja ajattelin vaan tehdä vähän tällaisia ensi fiiliksiä, mitä mulla on tästä joko hommasta. Mutta pohjustetaan sitä ennen pieni pätkä sitä, että mitä Uncharted on minulle. Unchartedin trilogia on tullut pelattua läpihte. Pleikkari kolmasella on pelattu ykkönen ja kakkonen, kolmonen melkein, ja nytten Pleikkari nelosella mä oon pelannut sillä Uncharted Nathan Drake Collectionilla kaikki pelit tässä ihan viime aikoina läpihte. Uncharted ykkönen, no kyllä se näyttää, että se ei ole ihan ykkösluokan peli. Esittelee kuitenkin sen, mitä Uncharted on. Uncharted 2 selkeästi iso hyppäys kaikenlaisilta osa-alueiltaan. Plus Chloe on siinä, hänellä on ihana peppu. On kaikilta osaltaan paljon parempi peli, joka loppua päin kuitenkin hajoaa sitten vähän liikaa tähän yliluonnolliseen kikkailuun. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta aina se yliluonnollisuus pitää tuoda tällaisiin seikkailuhenkisiin hommiin. Kai se on sen Indiana Jonesin syytä, kun että niin kaikkien totta kai kristallikallon eli nelosintia syyttää siitä, että jotain alien paskaa, mutta ainahan noita yliluonnollisia efektejä on ollut näissä Indiana Jonesissa, hän Coronaan Artemisissa sitä lähtien arkki avataan, kasvot sulaa, tulee mörköjä, jotka pörrää ympäriinsä. Kakkonen kuitenkin taitaa olla mun suosikki Unchartedista. Kolmonen voisi olla muuten ehkä, en muista niiden lisänimiä näiden peliä, mutta Uncharted 3, että näin muuten voisi olla tosi hyvä, mutta mulla oikeasti hermot meni siihen peliin, koska se heikoin osa-alue, mitä Uncharted-peleissä on, pilasi Uncharted 3 lopun. Mikä sitten on se heikoin osa-alue? No se on se liiallinen räiskintä. Ja siinä se ero, mikä erottaa Unchartedin ja esim. Tämän uuden Tomb Raider-franchisen. Uusi Tomb Raider-franchise ei liikaa tuo ammuskelua. Toki siinäkin ammutaan aika paljon, Lara Croft tappaa ihmisiä, mutta se on pidetty jotenkin niin aisoissa ja rakennettu sellainen karsina, että sen yli ei mennä. Ja sitä pelatessa ei koskaan vituta, että sä joudut ammuskelemaan. Uncharted venyttää sitä kohtauskohtaukselta aina vaan enemmän, ja ne kohtaukset on tosi tylsiä, itseään toistavia ammuskeluita. Ja se, minkä takia Uncharted 3 ei sitten todellakaan ole mun suosikki Unchartedi, on se, että vaikka se alkuosa siitä on aika maltillinen, niin lopussa Uncharted 3 menee aivan järkyttävää räiskintäparaatiin. Onko siinä 2-3, olisiko ollut peräti 4 chapteria peräkkäin, joka on pelkkää sitä saatanan räiskintää. Siellä sitten kyykitään ja ammutaan niin saatanasti ihmisiä. Lopussa voi onneksi katsoa statseja, paljonko sitä meidän vieton Nathan Drake on tappanut. Ne soitaan yli 600 ihmistä tappanut koko pelin aikana. Vetää vertoja monelle muulle sarjamurhaajalle. Ja mä en kaipaa sitä sellaiselta Indiana Jones-peliltä, vaan se pitäisi olla just niistä niinku löytämisen riemua ja totta kai tuollaista vähän väkivaltaa pitää olla, että nuori terve ihminen pysyy kiinnostuneena, mutta näin. Okei, Uncharted 2, Uncharted 3 toivat totta kai tämän tunnetun multiplayer-meiningin mukanaan. Se ei kuitenkaan vienyt pois hirveästi itse pääpeleiltä, vaan se oli vaan siellä selkeästi Naughty Dogilla osataan pitää niin kuin pelit voi joskus musertua siihen, että kun on multiplayeri, niin siihen käytetään pieni pelitiimi, käytetään liikaa aikaa sen toimivuuteen, jolloin tarina kärsii. Unchartedissa näin ei ole käynyt onneksi, vaan siellä on osattu vähän panostaa monempiin. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että mua kiinnostaisi tämä multiplayer-osa-alue ollenkaan Unchartedissa. Muistaakseni kakkososan multiplayeria testasi ja kolmosessa en ollenkaan. Pleikkari 4:n remasterointiversiossa on jätty kokonaan nämä multiplayerit pois, eli jos haluaa nytten päästä vielä tämän betan jälkeen pelaamaan multiplayer-meininkiä, niin pitää palata Pleikkari 3:n pariin. Okei. Kai mä sanoin jo kaiken siitä. Noniin. No nyt kun on sitten testattu tätä osa-aluetta, jota mä inhoan, eli räiskintää Unchartedissa uuden moninpelin merkeissä, niin mitkä on mun fiilikset? Voiko mitenkään innostua tällaista räiskinnästä, joka on mulle se punainen vaate, jota heilutetaan ja yritetään ärsyttää mulla, kun sitä Unchartedissa tarjotaan? Lauantai-ilta mä puhun ihan suoraan päästä, ei käsikirjoitusta, ei häpeää. Testasin
olen testannut tota monipeliä ja yllätyksekseni ja yllätykseksenne mä tykkäsin siitä. Minkä takia mä tykkäsin siitä? Koetaan miettiä vähän tätä. Okei. Kaikki varmaan tiivistyy siihen, että mä pärjäsin siinä. Mä en ollut kentän huonoin. Mä tunsin, että mä saan jotain aikaiseksi. Sen teki sen, että niin kun ruvetaan pelaamaan monipeliä. Ainakin tässä betassa mä toivon sydämeni pohjasta, että myös tulevassa täydessä pelissä sitten pystyy itse valitsemaan vaikeustason, millä lähdetään hakkaamaan nettipeliä. Tää oli olemassa aikoinaan, oliko se Rockstarin Max Payneissä, jossa pystyi niin kun oli, kun ruvettiin pelaamaan nettipeliä. Niin siinä oli vaan, että tietyn levelin tyypeillä oli tää yksi alue. Ja siellä pystyy sitten harjoittelemaan kunnolla tätä meininkiä. Ja tuntui, että niin kun pääsee messiin kunnolla siihen, kun ei ole niitä professional nettipelaajia lahtaamassa sua saman tien. Se teki sen, että tämä mun multiplayer-kokemus Uncharted 4 monipeli betassa oli miellyttävä. Mulla oli mahdollisuus opiskella vähän, mitä se tarjoaa, ja mulla oli mahdollisuus pärjätä siinä. Okei, Team Deathmatch on tämä betan moodi, joka on kyllä aina mullekin niin kuin, no okei, tai sitten free for all, tai mikä tämä on, tai niin kuin yksi, kaikkia vastaan. Kaikkia vastaan tai Team Deathmatch. Niitä mä pelaan yleensä, jos mä pelaan netissä, ja mä pelaan netissä tosi harvoin. Tässä oli hauska huomata, että niin, jotkut oli siellä selkeästi mua huonompia pelaajia. Mä osasin sentään kuitenkin vähän noin niin kuin alusta asti, että tietää, että mitä pitää tehdä. Ja se oli mukava huomata, että jengi lähti seuraamaan myös siellä mua siellä pelikentällä, katsoi, että mitä mä teen. Ne luulivat, että mä osaan tai tunnen nämä kartat siellä, mutta eihän se niin ollut. Yhdessä siinä opiskeltiin sitä hommaa. Mitä tämä tarjoaa erilaista kuin monet muut nettipelit? En mä tiedä, onko se erilaista, mutta ainakin tässä on mukana tällainen sidekick-meininki. Kentiltä totta kai tapoista saa rahaa ja sitten rahalla ja sitten silloin arteita voi myös löytää. Ja niillä voi sitten ostaa pelikentältäisiä helpotuksia. Siellä on sellaisia sidekickejä, eli mä niin kuin pystyn ostamaan sillä rahalla hetkeksi sellaisen tyypin. Tulee vaan sun rinnalle joku sellainen brutal tyyppi, joka ampuu sellaisella vitumoisella rätinäpyssyllä ja lahtaa jengiä. Siellä on vähän sellaisia tajanomaisempia muita erikoisuuksia, jotka pystyy launchaamaan sitten noilla L1-R1-napeilla, jotka tuovat lisää tällaista kivaa kikkailua siihen kentälle. Pieni, kiva uudistus, mutta toimi tässä yhteydessä tosi kivasti ja innostui sen siihen, että niin, vähän niin kuin sai lisää helpotusta, kun on tällainen amatööri nettipelaaja. Niin oli kiva, että tuli vähän voimakkaampi tunne, kun sai rinnalla sellaisen sidekick, joka vähän pystyy sitten suojaamaan suojassa sen hengähdystauon tiukassa tiimelyksessä. Muuten sitten, mä en oikein saa muuta pahaa sanoa noista kartoista tai mistään. Siellä tämä grappling hook-meininki nyt oli, joka oli mun mielestä tosi kiva. Kuvitelkaa Indiana Jones, joka heittää lassonsa ja flengaa sillä. No, tässä on sellainen grappling hook-meininki, että pystyy aika monen välistä sitten huitomaan eteenpäin. Ja siinä on kiva lennokkuutta ja toimii mukavasti. Muuten ainakin mun kohdalla toi monipeli beta toimi aika ongelmitta. Ei pätkinyt, rullas nätisti. En mene sanomaan mitään tuota frame rateista, mitä se oli, mutta niin kyllä se on 30 varmasti, että en mä huomannut mitään frame rate droppia siinä. Ja muutenkin oli teknisesti oikein kiva. Positiivinen yllätys. Tosi positiivinen. Kenties kun itse peli tulee, niin voisin kokeilla lisää tätä monipelijuttua. Mä oon aika yllättynyt. Ootteko te ehtinyt testaa, josta monipelibetaa? Teillä on vielä aikaa tänään ja huomenna pelata sitä. Niin kertokaa kokemuksianne. Ja ylipäänsä siitä, että kaipaako Uncharted mitään nettipeliä. Ei. Mutta jos se on noin hyvin tehty, niin saahan siellä olla. Toivottavasti sitten tarina ei ole kärsinyt sitten nettipelin panostuksen takia. Tällainen video lauantailta. Minä rakastan teitä.